Moro. Tervetuloa Museoiden yössä Vapriikin kuva-arkistoon. Me ollaan auki kello 22 ja täällä on paljon mielenkiintoista juttua. Tulkaas mukaan. Elikkä, tässä on Vapriikin kuva-arkisto ja mehän ollaan koti lähes 2 miljoonalle valokuvalle. Museoiden yössä pääsette tutustumaan täällä tehtävään työhön, meidän työntekijöihin ja myös meidän kokoelmien kuviin, esimerkiksi meidän Siiri-kokoelmahallintajärjestelmän kautta, jota voitte täällä arkistolla käyttää. Tämän vuoden Museoiden yössä meidän erikoisteemana on Manserock. Meillä on Manserock-kuvavisa, johon kannattaa ehdottomasti osallistua. Se ei ole helppo, mutta pääpalkintona on aivan loistava Tampere ennen ja nyt -kirja. Sen lisäksi ollaan digitoitu meidän Pokorekordsin arkistosta noin 50 valokuvaa, jotka on täällä myös nähtävillä. Eli Manserockin historiaa pääsee tutustumaan kuvien välityksellä ja paljon muuta. Tervetuloa Vapriikin kuva-arkistoon Museoiden yössä. Täällä on paljon mukavaa nähtävää ja kuva-arkisto rokkaa.